Mennään sinne vesitornille. Mitä me muuten edes tehdään siellä? Nostetaan risti. Tää? Miksei kukaan koskaan tajua viittausta seuraavaan musiikkiin? Okei, Bena, hyppää mun käsille. Mä heitän sut sinne vesitorniin. Heität? Kyllä mä sinne pääsen omin avuin. Tule nyt tänne, pikku banaani. Hyvä on, jos sä saat sen nyt lopettamaan tuon banaanittelun. No niin, heitetään. Murray, jos sä nyt heität ohi, niin sitten tapahtuu hirveitä. Ei hätää, mä tiedän, että mä onnistun nyt. Mä tunnen sen. No niin, tästä lähtee. Taivas varjele, mitä sieltä? Murray. Uh-oh. Voi jumalaut. No niin, ei varmaan haittaa, jos mä kääntelen näitä random vipuja. No niin, Sly. Siellä aukiolla pitäisi tapahtua jotain. No, suihkulähde sammuu ja kukkokerholta tulee joku häiskä. Loistavaa! Nyt sinun pitää varastaa siltä häiskältä auton avaimet. Okei. Odota! Varo henkivartioita! Okei. Odota! Sinun täytyy tuoda se avain sitten meille. Selvä. Ja oliko muuta? No vaikka ja mit? Haluatko varmasti nähdä huomisen? Älä pitkitä tätä. Ei muuta! Tää ei ole mikään hyvä suunnitelma. Turpa kiinni ja tee homma! Mä ajan. Mä tunnen vaihteiston. Eikös auton ajamisessa pidä tietää enemmänkin kuin vaan vaihteisto? Mistä sä sen tiedät? Painu autoon. Mä ajan.
Harppuunalla alas. Eikös meidän pitänyt vetää tämä kukkokyltti alas? Niin, hän tarkoitti sitä kylttiä, vai mitä? Joo, niin tarkoitin. Miksi mä en luota tohon? It's a supersonic flight, gotta keep it going. Majesteettinen painovoima, Beno. Älä pitkitä tätä monimutkaisella sanoilla. Mene sitten pöllimään ne metalliset pölyhuiskat. Palan halusta kokeilla niitä. Hei, sä oot aika masentava jätkä, kun tuolla lailla murtaudut toisten piilopaikkoihin. Just. Mennään kuule suoraan tappeluun. Mä en haluaisi pitkittää tätä. Mut puhutaan nyt vielä. Onko muuten kukaan kertonut sulle, että lainausmerkkien laittaminen joka paikkaan on ärsyttävää? Mitä mun pitää tehdä, että mä pääsen suoraan tappeluun? Hei, puhutaan vaikka asusteista. Häh? Ihan sama. Sun pukusi on syvältä. Niin onkin! Se tuotiin suoraan Marianin haudasta. Okei, en mä ihan tuota tarkoittanut. Mutta voidaanko jo tapella? Please! Miksi et sä heti kysynyt? Planssitaan! Ota sitten ne pölyhuiskat. Saatan! Hyi. Eipäs kiroilla. Tämä on K3-peli. Flight-trilogia on K7! Ihan sama. Optainet poluhuiskat.
Vihdoinkin. Metalliset poluhuiskat olivat meidän, ja kaupan päälle tuhosimme Dimitri Liskosen. Suunnitelmat. Kun Karmeliitta saapui paikalle, kaikki meni paskaksi. Kirjaimellisesti. Hän pidätti herra Liskosen, sulki super mega ultra bailukerhon ja otti Dimitressä vankilavalokuvia. Mä ja jengi lähdettiin lomalle ja kaikki sujui oikein hyvin. Sly, kerropa koko totuus. Okei, kerrotaan. Näin oikeasti tapahtui. Minne mennään lomalle? Annas kun mä mietin. Täh? Sä mietit? Okei, ihan sama. Varo möi sinua, hillitön kurvi! Huijaa. Onko kaikki täällä elossa? Mä olen ainakin... Kuiton hirvi! Rauhoitu, minä se vaan olen. Venä! F5, jaa. No niin, pistä se käsis tulille. Kauheeta. Päästään, joo. Stop. Jaa. Aina pitää sanoa se siihen alkuun. Sinne men! Tulilla on. No niin. Tulilla on.